No niin, Sulo Kaivo. Nyt pääset kunnon bisnekseen mukaan. Siinä on sulle lippis. Ja siinä on paita. Keski-Suomen kuljetus. Tietenkin. Miten sä tähän oot päässyt? Älä Marisi, kun puet päälle. Tää ei oo nyt mitään nappikauppaa. Tää firma omistaa melkein puolet Suomesta. Ajoon riittää kyllä niin paljon, että renkaat vaan savua. Ja nyt ollaan Kanarialla. Ja täällä peisaa soraa. Ai että mä ihan oikeesti pääsen mukaan. Pääs. Voisinko mä saada uuden auton? Vaikka 2. Mutta nyt hommi. Joo, mutta älä aina huuvaa. Mustahan voi tulla rikas. Keski-Suomen kuljetus. Mä oon oikeastaan semmonen sorakeisari. Las Palmas, ¿te gusta? Bonita Las Palmas. El sol, todo eso. A mi casa. Solo lo que yo te diga. Mä en ymmärrä, mutta kaunis sanoo. No. Muy bonita Las Palmas. Mä olen semmonen Suomesta semmonen sorakeisari. Me ollaan ton Sorjosen kanssa tehty niin paljon bisnestä, että joku Dallasin tyyppiä toisesta. No, ne kyllä. Keski-Suomen kuljetus hoitaa kaikki kuljetukset alttarilta avaruuteen. Siinä on aurinkolasit sulle, ettei rupee visiot liikaa häikäisemään. Nääkin vielä, kiitos Kosti.